Katsokaa tätä veistosta antiikin Kreikasta, tai mitä siitä on jäljellä. Ei vaikuta kummoisemmalta, hajanainen ja osittain rikki. Miksi mä näytän sen ja miksi se on tärkeä? Kyse on yhdestä Michelangelon suurista inspiraation lähteistä, joka näkyy useassa hänen teoksessaan muun muassa Sixtuksen kappelissa. Veistos kuuluu vaikutusvaltaisimpiin antiikin teoksista ja se on inspiroinut Michelangelon lisäksi taiteilijoita ympäri maailmaa. Kyseessä on Belvedere Torso. Entäs nämä? Ketkä nämä henkilöt ovat? Nuorempi mies kantain vanhusta ja lapsi, joka takertuu jalkaan. Se on Rooman perustamistarinan ja ykkösjaksosta tutun Vergiliuksen eeppoksen Aeneasin Aeneas, joka pakenee Trojan kaatumisen jälkeen isänsä ja lapsensa kanssa. Kuten jo tässä vaiheessa tiedätte, hänen jälkeläisensä päätyi perustamaan Rooman. Ja tässä veistoksessa näemme hetken, jolloin Rooman tarina on legendan mukaan ottamassa ensimmäiset askeleensa. Mainitsin tämän dokumentin ensimmäisessä jaksossa, että tarinat herättävät taiteen henkiin ja sieluttaa sen, jos niin voisi sanoa. Joka tauluun, veistokseen ja rakennukseen liittyy tarina ja tausta, jonka avulla pääsemme lähemmäksi taidetta. Ymmärrämme paremmin, opimme arvostamaan edessä olevaa teosta ja näkemään ympäröivän maailman vähän syvemmällä tavalla, pinnan alle, ja se tekee maailmasta mielenkiintoisemman. Mitkä ovat tarinat Rooman nähtävyyksien takana? Ja kuka oli barokkiajan Michelangelo? Tämä on satunnaisen dokumentaristin 4. jakso. Olen nyt ollut yli viikon Roomassa ja pidentänyt matkaa jo kerran, koska tämä dokumentointihan on hauskaa ja paljon kerrottavaa löytyy ikuisesta kaupungista. Ja tässä mä nyt oon kävelemässä Via della Conciliazione matkalla Pietarin kirkon kupoliin ja toiseen maahan itse asiassa, Vatikaaniin. Hei, väistäkää nyt, mä tarvin kuvamatskua. Miten tästä tulee mieleen mies ja alaston ase? Puuttuu vaan sireeni. Haluan ihailla Roomaa korkealta. Nähdä ikuinen kaupunki katolisen kirkon ja Pontifex Maximuksen silmin, eli paavin. Tai Michelangelon, joka kupolin suunnitteli. Nauttia Berninin alla sijaitsevaa mestariteosta Pietarin aukiota ylhäältä, lintuperspektiivistä. Minulla on 2 vaihtoehtoa. Portaista kukaan ei säästy, mutta voi valita, mikäli kävelee koko matkan tai reilut puolet. Hissi ei ole vaihtoehto. Nyt kävellään. Se on yli 500 rappusta. Mä en muista tarkkaa lukua, mutta maski päälläkin, niin vähän jo ärsyttää, voin sanoa. Tuntuu ikuisuudelta. Luulen olevani perillä, mutta ei. Olen puolessa välissä. Kävely on toki sen arvoista. Perillä odottaa uskomattomat näkymät. Tervetuloa Pietarin kirkon kupoliin. Ja tuulee aika paljon. Tämä on itse asiassa Rooman korkein rakennus ja kaavoituksen mukaan tänne ei saa edes rakentaa korkeampaa rakennusta. Mun mielestä on tosi hyvä juttu, ei näe niitä rumia lasi-business-palatseja täällä lainkaan katukuvassa. Ja oli aikamoinen kävely ylös, yli 500 porrasta. Mä vieläkään muista, kuinka monta niitä oli. Mutta oli sen arvostaa, koska täältä näkyy Rooma tosi hienosti. Pietarin aukion suunnitteli Gian Lorenzo Bernini. Kuulostaako nimi tutulta? Joo, ei, ehkä. Tosiasia on, että Roomasta ei voi puhua mainitsematta Berniniä, koska iso osa Roomaa, sen arkkitehtuuria, lähteitä ja patsaita on Berninin kädenjälkeä. Mitkä kaikki mietit? No, tämän jakson jälkeen tiedät. Bernini kuuluu taiteen absoluuttisiin mestareihin, mutta jää monesti Michelangelon sekä Da Vincin varjoon. Mutta häntä on kutsuttu barokin ohjaajaksi. Ja syystäkin. Voisi sanoa, että Bernini on 1600-luvun Michelangelo. Ja Pietarin aukio on yksi hänen mestariteoksistaan.
Kun Pietarin aukiolle saapuu, siinä voi vaikka vähän pussailla, mutta kun pussaillaan, niin voidaan myös halailla. Ja sen kokemuksen Bernini halusi luoda. Nelirivisen pylväikön ympäröimä Pietarin aukio on kuin katolisen kirkon iso pehmeä tai kova hali. Se kutsuu pyhiin vaeltajat, uskovaiset ja meidät muut luokseen. Bernini itse sanoi, että pylväskäytävä kuvaa kirkon äidillisiä käsiä, jotka ojentuu syleilemään uskovaisia. Ylhäältä päin kyseinen hali muistuttaa myös avainreikää. Ja avain, no sehän on tietysti Pietarilla itsellään kirkon edessä sekä kirkon sisällä. Matteuksen evankeliumin mukaan apostoli Simon sai Jeesukselta taivasten valtakunnan avaimet, tehden tästä Pietarin. Bernini halusi tietysti vähän myös hassutella meidän kanssa. Jos katsoo pylväsriviä, näkee kaikki 4 pylvästä. Paitsi jos menee paikkaan, jossa lukee Centro del Colosso. Kun siitä katsoo, pylväät asettautuu täydellisesti riviin, ihan kuin siinä olisi vaan ja ainoastaan yksi. Mutta jälleen kerran paikka Roomassa on nimetty keisari Neron tekojen seurauksista. Muistattehan ykkösjaksossa, miten Kolosseumin nimi johtui Neron kolossaalisen isosta patsaasta sen edessä. Kristillisen perimetiedon mukaan tämä on paikka, jossa Nero ristiinnaulitsi Pietarin pää alaspäin, koska hän ei mielestään ollut tarpeeksi arvokas kuollakseen samalla tavalla kuin Herransa Jeesus. Kuoleman, jonka muun muassa viime jaksosta tuttu Caravaggio on ikuistanut. Näettekö, miten Rooman nähtävyyksissä tarinat yhdistyy? Saman perimetiedon mukaan Pietari on suurella todennäköisyydellä haudattu lähistölle. Suuntaan Pietarin kirkkoon. Pietarin kirkko on sekoitus renesanssia sekä barokkia, koska se kesti kokonaiset 120 vuotta rakentaa. Sen aikana nähtiin 21 eri paavia, Luterin reformaatio, Rooman ryöstö 1527 ja useita eri arkkitehtejä, Bramantesta Michelangeloon sekä jopa enkeleistään tuttu Rafael. Kyseessä on myös kokonsa perusteella maailman suurin kirkko. Kun astun ovesta sisään, en voi välttää näkemästä valtavaa bronssista tehtyä niin sanottua baldakiinia. Kenen käsiala? No Berninin tietysti. Berninin baldakiini on yksi hänen monesta projekteistaan Pietarikirkon sisällä. Ja kun se valmistui, maailma ei ollut nähnyt vastaavaa. Kiemurteleva pilari on reilut 30 metriä korkea ja sen tarkoitus oli osoittaa sen alla sijaitsevaa Pietarin hautaa. Huhujen mukaan bronssiteokseen haettiin Rooman Pantheonista, johon palaamme tulevissa jaksoissa. Huhu, joka aiheutti sen tilaajapaaville Urbanus VIII suurta maineellista haittaa. Mutta hei, ars longa, vita brevis. Taide pitkä, elämä lyhyt. Sitä on sairaan iso paikka, siis en mä tiedä. Massiivinenkin tuntuu ihan typerältä sanalta. Siis voin kuvitella, kuinka paljon ihmiset on ymmärtänyt tai pelännyt katolista kirkkoa. Ne on nähnyt tällaista. Herra Jumala. Pietarin kirkon rakentamisprojekti käynnistettiin vuonna 1506. Arkkitehdiksi valittiin Donato Bramante. Tässä vaiheessa varmasti kukaan ei voinut arvata, että projekti valmistuisi vasta seuraavalla vuosisadalla, 1626. Uuden kirkon tarkoitus oli korvata vanha Pietarin kirkko, jonka Konstantin Suuri oli pystyttänyt 300-luvulla. Pietarin kirkko on rakennettu osittain keisari Neron sirkuksen päälle, kuten näkyy tästä sketsistä. Projektin takana ja tilaajana oli paavi Julius II. Hän kulki lempinimellä Il Papa Terribile, eli kauhea paavi, johtuen useista sodistaan sekä halukkuudestaan lisätä paavin maallista valtaa. Vaikka Julius toisella olikin näitä ei niin ihailtavia piirteitä, hän oli kuitenkin henkilö, jonka ansiosta voimme nauttia sekä Sixtuksen kappelin kattomaalauksista, Rafaelin huoneista Vatikaanissa, josta kaikki tunnistaa Ateenan koulun, ja monesta muusta täysrenesanssin mestariteoksesta. On mahdollista olla megalomaaninen sotaherra ja samalla yksi kaikkien aikojen tunnetuimpien taideaarteiden tilaaja.
Michelangelon yksi tunnetuimmista teoksista Pietà ei kuitenkaan ollut Juliuksen tilaama, vaan ranskalaisen kardinaalin Jean de Villers la Graulauksen. Veistos valmistui 1499, vuosia ennen David-patsasta, Michelangelon ollessaan ainoastaan 25-vuotias. Michelangelo itse sanoi, että Carraran marmori, josta teos veistettiin, oli täydellisin palanen, mitä hän oli ikinä käsitellyt. Pietà kuvaa hetkeä Jeesuksen kuoleman jälkeen, äitiä, joka suree kuollutta poikaansa. Pyhä Maria on veistoksessa yllättävän nuoren näköinen ollakseen noin 33-vuotiaan pojan äiti. Esitystapa ei kuitenkaan ollut erityisen harvinainen siihen aikaan. Tarkkasilmäiset huomaa myös, että mittasuhteet eivät ole luonnolliset, johtuen vaikeudesta veistää aikuinen mies naisen sylissä. Michelangelo teki tämän tarkoituksellisesti, jotta siirtäisi fokuksen Pyhän Marian suruhetkeen. Kun veistos oli valmis, Michelangelo järkyttyi kuullessaan, että jotkut pitivät teosta milanolaisen kuvanveistäjän tekemänä. Niinpä hän hakkasi Marian rinnan yli kulkevaan nauhaan oman nimensä sekä kaupungin, josta oli kotoisin. Michelangelo Buonarroti, firenzeläinen, teki tämän. Tämä on ainoa teos, jonka hän allekirjoitti. Michelangelo katui tekoaan ja vannoi, ettei ikinä enää signeeraisi yhtään työtään. Nykyään Pietà löytyy luodin kestävän akryylilasin takaa, johtuen vuonna 1972 tapahtuneesta hyökkäyksestä, jolloin häiriintynyt geologi tuhosi osia patsaasta vasaralla. Vauriot saatiin onneksi suurilta osin korjattua. Paaveista puheen ollen, ehkä olette huomanneet, että joka paikassa lukee Pont Max, joka on lyhenne sanasta Pontifex Maximus. Pietarin-kirkon julkisivussa lukee Pontifex Maximus tuolla ylhäällä. Ja se on itse asiassa paavin nimike, mutta se oli Rooman valtakunnan uskonnollisen johtajan korkein vira tai positio, Pontifex Maximus, ja Julius Caesar oli Pontifex Maximus, kuten myös Augustus ja kaikki muut keisarit. Ja kun roomalainen valtakunta kaatui, niin katolinen kirkko ja kristinusko otti tämän tittelin paavin titteliksi. Ja kaikki paavit ovat Pontifex Maximuksia. Musei Vaticani on, kuten nimestä voi päätellä, Vatikaanin museot. Jo aiemmin mainittu Julius II perusti museot 1500-luvulla, johon kuuluu muun muassa Rafaelin huoneet sekä Sixtuksen kappeli, mutta myös paljon muuta. Museossa on 70 000 teosta, jossa 20 000 on näytöllä. Olen varannut ryhmäkiertueen, mutta koska on COVID, olen sattumalta yksin ja saan ihan oman priva-kiertueen. Jee! Vatikaanin museossa tulee nopeasti ähky. Siellä on niin paljon katsottavaa, että on hyvä yrittää vähän fokusoida eikä paneutua nyt ihan kaikkeen. Ja kuinka ihanaa, ettei tarvitse riidellä tilasta. Väkeä on mukavan vähän verrattuna normipäivään. Patsaat saavat huomioni. Museosta löytyy taidehistorian tunnetuimpia. Prima Portan Augustus, keisari Augustuksesta. Kärsimyksen monumentti Laocoon ja hänen poikansa. Esteettistä täydellisyyttä hipova Apollo Belvedere kauniissa ja kevyessä contrapposto-asennossa. Sekä Michelangelon ja monen muun mestarin inspiraation lähde Belvedere Torso, jonka mainitsin alussa ja johon palataan pian. Museon historia alkaa antiikin Laocoon ja hänen poikansa monumentista, joka löydettiin 1506 ja joka kuukauden sisään oli näytöllä Vatikaanissa. Veistosta, joka kuvaa trojalaista pappia Laocoania, hänen poikiansa Antifantea ja Tymbreusta merikäärmeiden kuristuksessa, on kuvattu prototyyppisenä tuskan ikonina länsimaisessa taiteessa.
Syy, minkä takia Laocoon ja hänen poikansa olivat ajautuneet kyseiseen tilanteeseen, oli Vergiliuksen Aeneis-epoksen mukaan se, että Laocoon oli varoittanut kanssatroijalaisiaan kreikkalaisten lahjasta, puisesta hevosesta. Älkää luottako hevoseen, troijalaiset! Mitä tahansa se onkaan, epäilen kreikkalaisia silloinkin, kun he tuovat lahjoja, olivat Laocoonin sanat. Troijalaiset eivät kuitenkaan noudattaneet hänen neuvojaan, minkä takia Laocoon heitti hevosta keihäällä. Poseidon tai Ateena, joka tuki kreikkalaisia, tuomitsi tästä toimesta hänet ja poikansa hirvittävään kuolemaan. Ja kaikki tietää, miten siinä sitten kävi. Hevonen vietiin Troijaan ja se oli sen kaupungin loppu. Ja jos muistatte ykkösjaksosta, Rooman alku, kun Aeneas pakenee Troijasta. Tauluissa, veistoksissa ja kirjallisuudessakin kaikki tiet vievät Roomaan. Myös Antonio Canova kuuluu suuriin mestareihin. Donatellon, Michelangelon ja Berninin lisäksi on Antonio Canova ja nämä taistelevat tyypit tässä näin. Niin tämä on pieni yksityiskohta. Tällä jätkällä on kukakaale korvat, aika hieno detalji jo 1700-luvun loppupuolella. Tää mun takana on Vatikaanin museo ja mä tulin äsken myös Sixtuksen kappelista ja siellähän on siis valokuvaus ja videokielto, mutta mistä tää johtuu? No se johtuu siitä, että kun 80-luvulla restauroitiin Michelangelon mestariteokset, niin japanilainen mediayhtiö Nippon sanoi, että me voidaan rahoittaa tämä koko restauraatio progis sillä ehdolla, että me saadaan kuva- ja video-oikeudet Sixtuksen kappelille. Ja tämä diili tehtiin, minkä takia siellä ei saa ottaa nyt kuvia. Japanilaiset omistaa oikeudet. Kun aloin tutkimaan asiaa syvemmin, selvisi, että Nipponin eksklusiivinen sopimus oli jo rauennut 1997, eikä ollut koskenut turistien ottamia kuvia. Vatikaani päätti kuitenkin jatkaa kuvauskieltoa muista syistä. Eikä ne nyt rehellisesti sanoen sitä mitenkään hirveän tarkkaan valvo kappelin sisällä, mutta päätin tällä kertaa olla kunnon kansalainen. Onneksi kuvamateriaalia voi sentään ostaa, joten hankin sitä tähän mun dokkariin. Rahalla saa, hevosella pääsee. Ensinnäkin, tältä Sixtuksen kappeli näyttää ulkopuolelta. Kun puhutaan Sixtuksen kappelista, ajatukset siirtyy eksklusiivisesti Michelangeloon ja hänen teoksiin, mutta kappelista löytyy myös muita Italian renessanssin mestareita, kuten Botticelli, Pietro Perugino sekä Domenico Ghirlandaio, jonka oppilas Michelangelo oli jonkin aikaa. Nimi tulee nyt jo meille tutun Julius toisen sedän Sixtus IV, joka paavina rakensi kappelin. Sixtuksen kappelissa lepää koko katolisen kirkon identiteetti. Tärkeimmät riitit sekä paavien äänestykset tapahtuu täällä. Valkoinen savu, joka viestii uutta paavia, nousee Sixtuksen kappelin savupiipusta. Koko Sixtuksen kappeli on synteesi katolista teologiaa, luomiskertomuksesta syntiin lankeemukseen ja siitä tuomiopäivään. Kaikki kauniisti kuvattu eri renessanssimestareiden sekä Michelangelon pensselin vedoilla. Michelangelon osuus on kattoholvi sekä alttarin yläpuolella oleva fresko Viimeinen tuomio. Ensimmäinen, mitä kuitenkin näkee Sixtuksen kappelissa, jos katsoo suoraan eteenpäin, on ensimmäinen osa kuvitusta. Kappeli on nimittäin valmistunut eri vaiheissa. Freskot sivuseinillä maalattiin ensimmäisenä 1400-luvun loppupuolella. Sen ajan suurimmat taidemaalarit kertoivat tarinoita Mooseksen ja Kristuksen elämästä ja niiden ylle ikkunoiden väliin kuvia merkittävistä paaveista. Sitä seurasi Michelangelon kattoholvi, jonka hän toteutti 1508–1512. Kuka oli tilaaja? No Julius II tietysti. Joidenkin lähteiden mukaan arkkitehti Bramante, joka työskenteli Pietarin kirkon parissa, yllytti paavia ottamaan kuvan veistäjän freskomaalariksi, koska halusi hänen epäonnistuvan hupsista.
33-vuotias kuvanveistäjä Michelangelo hyökkäsi haastavaan tehtäväänsä passiivis-aggressiiviseen tyyliin ja valitti useaan otteeseen kohtaloaan tuttavilleen. 1509 hän kirjoitti veljelleen: "Minä elän täällä murheiden painamana ruumiillisesti ponnistelen ilman ainuttakaan ystävää. Tosin en heitä kaipaakaan, eikä minulla ole aikaa edes syödä." 4 vuoden ajan Michelangelo tuskaili raskaiden olosuhteiden alla ja paavi Juliuksen kärsimättömyyden kohteena. Kun freskot lopulta näki päivän valoa, kaikki oli annettu anteeksi. Heidän edessä oli yksi kaikkien aikojen suurimmista mestariteoksista. Kattofreskon keskiosassa hän kuvaa 9 tarinaa Vanhasta testamentista. Valon ja pimeän erotus. Auringon ja kuun luominen. Taivaan ja veden erotus. Aatamin luominen. Eevan luominen. Syntiin lankeemus ja paratiisista karkotus. Nooan kiitosuhri. Veden paisumus. Nooan juopumus. Kuvakertomus alkaa alttarin yläpuolelta. Kohtaukset on maalattu siten, että niitä voi seurata se, joka astuu kappeliin peräovesta. Tämän takia Michelangelo on nerokkaasti kasvattanut hahmoista suurempia, mitä kauempana katsojasta he olivat, jotta ne olisivat tunnistettavissa. Myös hahmojen lukumäärä alkaa vähetä alttariin päin. Syntiin lankeemuksessa on 4, Eevan luomisessa 3 ja Aatamin luomisessa 2 hahmoa. Viimeisessä kuvassa ainoastaan Jumala. Michelangelo kompensoi laskelmoidusta perspektiivisen ongelman siten, että katto näyttää yhtenäiseltä kokonaisuudelta. Niiden viereltä löytää profeetat ja sibyllat, 4 pendentiiviä, lynetit ja spandrillit. Michelangelon valtavaan projektiin kuuluu yli 340 ihmishahmoa. Ja mikä uskomattomampaa on, että parin oven päässä, samaan aikaan kuin Michelangelo kärsi niskajumissa kattofreskojen kanssa, Rafael maalasi omaa mestariteostaan Ateenan koulua huoneessa, joka kulkee nimellä Stanza della Segnatura. Toisin kuin Michelangelo, joka taisteli Vanhan testamentin parissa, Rafaelin Ateenan koulu ei kuvaa teologista motiivia, vaan maallista filosofiaa. Taulun keskellä Platon ja Aristoteles keskustelevat. Platonin sormi osoittaa korkeamman inspiraation lähdettä kohti ideoiden valtakuntaa. Aristotelen käsi osoittaa alaspäin, kaikkien luonnontieteiden lähtökohtaan. Maalauksessaan näkyy myös Michelangelo Herakleitoksena sekä Rafael itse luultavasti Apelleksena. Palataan Sixtuksen kappeliin. Sieltä puuttui kuitenkin vielä jotain. Alttariseinän viimeinen tuomio, mutta sen aloitukseen ja valmistumiseen menisi vielä 10 vuosia. Kun Michelangelo ryhtyi vuonna 1536 maalaamaan viimeisen tuomion, yli 20 vuoden jälkeen maailma oli eri paikka kuin mitä se oli ollut kattomaalausten aikaan. Lutherin uskon puhdistus eli reformaatio oli alkanut 95 teesillä 1517 ja kääntänyt monta kansaa korruptoitunutta katolista kirkkoa vastaan. Yhteys Jumalaan oli yksilöllä. Uskontojen sota Euroopassa oli alkanut. Sen lisäksi Rooma oli ollut verisen ryöstön kohteena 1527, jossa paavi vangittiin, kansaa raiskattiin ja kidutettiin ja kirkkoja häpäistiin. Myös Rafael oli kuollut, ainoastaan 37-vuotiaana vuonna 1520. Toisin kuin kattofreskot, viimeinen tuomio perustuu Uuden testamentin ilmestyskirjaan, joka käsittelee lopun ajan tapahtumia sekä ihmisten jakamista taivaaseen ja helvettiin.
Maalauksen keskellä parraton lihaksikas Jeesus seisoo pyhimystön ympäröimänä Maria vierellään ja katsoo tuomittuja kuvan oikeassa alalaidassa. Vasemmalla kädellään hän osoittaa oma haavaa kyljessään, muistutuksena omasta uhrauksestaan, mutta myös osoittaen vasempaa alalaitaa pelastettavia kohti. Maalaus on siis jaettu heihin, jotka ovat menossa taivaaseen vasemmalla, ja heihin, jotka ovat menossa helvettiin oikealla. Kuolleet nousevat haudoistaan matkalla taivaaseen. Enkelit ovat mukana avustamassa vetämällä heitä ylöspäin. Jeesuksen alla lähes bodarikehoilla varustetut enkelit puhaltavat torviin niin kovaa, että posket ovat räjähdyspisteissä. Ja pitäähän sitä puhaltaa kovaa, jos haluaa herättää kuolleet haudoistaan. Vastakkaisella puolella kreikkalaisesta mytologiasta tunnettu Manalan lautturi Karon hätyttelee tuomittuja helvettiin. Demonit repivät heitä veneestä. Yläpuolella enkelit eivät vedä ihmisiä taivaaseen, vaan auttavat demoneita puskemalla heitä alaspäin. Verrattuna kattofreskojen kehoihin mittasuhteet ovat täysin erilaiset. Missä Michelangelo aiemmin haki klassista symmetriaa ja täydellisyyttä, viimeisessä tuomiossa itse maalauksen viesti nousee symmetrian edelle. Hän on valmis muokkaamaan kehoa, jotta maalauksen symbolinen merkitys korostuu. Jeesuksen vierestä löydätte tutun kasvon, jolla on avaimet kädessä. Tässä vaiheessa tiedätte jo, että kyseessä on Pietari. Hänen alla on pyhä Bartolomeus, yksi Jeesuksen 12 opetuslapsesta, joka nyljettiin ja ristiinnaulittiin Armeeniassa. Hän pitelee nyljettyä nahkaa kädessään. Monet taidehistorioitsijat pitävät sitä Michelangelon omakuvana. Kuvan veistäjä oli maalauksen valmistuessa loppu ja kyynistynyt. Viimeisimpiin kuuluvassa sonetissa hän kuvaa synkkää olotilaansa. Kallis taide, joka toi minulle hetken aikaa mainetta, on saattanut minut tähän tilaan köyhäksi, vanhaksi ja muiden valtaan joutuneeksi orjaksi. Olen hukassa, jos sen pian kuole. Ja jos mä en pian syö, mä kuolen. Tänään ainoastaan silmäni ovat syöneet. Ja mitä he ovat syöneet. Mutta nyt sullekin pitäisi tarjota jotain. Poistun Sixtuksen kappelista ja lähden syömään. Mä en ole hirveästi ruokakuvia hehkuttanut täällä tai ruokavideoita, koska mä oon syönyt tyyliin joka päivä pizzaa 1,5 viikkoa, mutta nyt on pari pastaa täällä testailu. Nyt on spaghetti aglio, mikä tää oli? Aglio. Eli valkosipuli ja oliivia. Oliiviöljyä. Jotain tällaista. No jees, mutta energiaa taas kävellä ympäri kaupunkia ja kuvailla. Mainitsin jakson alussa Belvedere Torson vaikutuksen taiteeseen. Antiikin veistos, joka löydettiin joskus 1400-luvulla Campo de Fiorin alueella ja joka päätyi lopulta Vatikaanin museoon. Michelangelo on sanottu olevan Torson opetuslapsi ja kutsui itse veistosta hänen opettajaksi. Olemme jo aiemmin katsoneet useaa kappaletta, jossa Belvederen torsoa on käytetty inspiraation lähteenä. Aatamin luomisessa. Viimeisen tuomion Jeesus. Ja varsinkin Bartolomeus, katso vaan jalkojen asentoa. Injudit. Etenkin Belvedere Torson staattinen lihasten jännitys kiehtoi Michelangeloa. Näin yksi antiikissa tehty veistos on vaikuttanut maailman tunnetuimpiin maalauksiin, Sixtuksen kappelin freskoihin ja moniin muuhun vielä yli 1000 vuoden jälkeen. Joskus pienillä asioilla voi olla iso vaikutus.
Roomahan koostuu tunnetusti 7 kukkulasta. Aventinus, Caelius, Capitolium, Esquilinus, Palatium, Quirinalis ja Viminalis. Herra Jumala, mä tunnen itteni joltain kolmosluokkalaisessa, joka pitää kertoa opelle nämä kukkulat. Gladiaattoritaistelut on keisarien lisäksi ilmiö, joka liitetään ehkä eniten Rooman historiaan, joten onhan mun pakko testata myös sitä. Tänään mä lähdin gladiaattorikouluun. Mä en tiedä, jos tää on lapsille vai aikuisille. Mä oon henkinen lapsi, niin tää saa toimia mulle. Tai itse asiassa kyllä tää varmaan on meille, mutta kohta nähdään. Eli 2 tunnin gladiaattorin koulutus. Gladiaattori-sana tulee miekasta, gladius. Gladiaattori tarkoittaa miekka, mies. Ja tässä hän on, miekkamies, Domimus Maximus, valmiina taisteluun. Paikalla tänään on minä ja lapsiperhe. Koska perheen isä on myös mukana harjoittelussa, en ole ainakaan vanhin, luulisin. Päivä alkaa lämmittelyllä, jossa juoksemme pientä esterataa. Voimaa löytyy tästä miehestä. Katsokaa nyt noita punnerruksia. Seuraavaksi edessä on älykkyystesti. Kyseistä härpäkettä käytettiin sodankäynnissä ratsuväkeä vastaan. Kun hevoset lähestyi, eturivin sotilaat siirtyivät pois edestä. Lopputulos oli verinen. Legionaries must become very fast assembling this, otherwise they become a pizza. Kun opettaja on näyttänyt, miten ansa kootaan, on minun vuoro. No, onneksi iloinen mieli korvaa puuttuvan älyn. Lopulta kuitenkin puumiekat poimitaan esiin ja on aika olla gladiaattori. Social distancing, one sword, one arm away from each other. From here, one goes in a blocking position, other one in attacking. How do you want to start? Block or attack? Okay, let's try block. Okay, I'll go for attack, and we do this order. It's head, right neck, knee, left neck, right neck, and stab. Oh. Then we switch positions. It's fine. Fine. The one who blocks, attacks. The attacker blocks. And you go on the head, on the neck, on the knee, left neck, right neck, and in the stomach. Very good. Attack. Sen jälkeen kaksinkamppailu eri gladiaattorityylien välillä. Itse olen Murmillo ja opettajani Trasialainen. Se näkyy hänen oudosta miekasta, jolla voi aiheuttaa suurta tuhoa muun muassa selkäpuolelle tai polvien taakse. Karmeen näköistä tää mun touhu. Nyt on gladiaattoritaistelut hoidettu ja mä oon ihan hiestä märkä. Vähän sai treenata, tuolla piti tehdä punneruksia, kun se rankas meitä, kun ei ollut tarpeeksi hyvä. Mutta kyllä tänne kannattaa tulla, varsinkin jos on lapsia, niin kyllä oikeasti lapset varmasti diggaa. Täällä oli myös aikuisia, mutta joo, jos olet aikuinen, niin ei haittaa. Ihan hauskaa historiallinen kokemus muutenkin, joten tänne vaan. Matkamuistoksi saan Rooman kansalaisuuden ja uuden nimen, Batus. Seuraavassa jaksossa tutustumme yhteen maailmanhistorian tunnetuimpiin sekä pahamaineisiimpiin hahmoihin, Gaius Julius Caesariin. Ketä hän oli ja miksi hänen elämänsä kiehtoo miljoonia ihmisiä ympäri maailmaa vielä tänäkin päivänä. Jos haluat tietää lisää projektista, mene osoitteeseen license2.fail/satunnainen dokumentaristi. Mikäli video oli mielestäsi hyvä, anna sille laikkipeukku, koska tähän on mennyt jäätävä määrä aikaa. Ota kanava tilaukseen, jotta saat ilmoituksen, kun seuraava video ilmestyy.